Moi, oot sä kestävyysurheilija ja haluat säästää rahaa? Jos vastaat kyllä, niin oot oikeassa paikassa. Nimittäin mä kerron sulle ihan pian, miten se tapahtuu todella helposti. Erittäin hyvä. Tervetuloa Pinnakirjalle podcastin erikoisjaksoon. Tässä jaksossa puhutaan energiasta ja sen saamisesta. Mä lähden huomenna ajamaan Majorka 312-nimisen amatööripyöräkilpailun, joka lienee yksi maailman suurimpia amatööreille suunnattuja pyöräskaboja. Sen aikana kuluu paljon energiaa ja nyt mä kerron teille, miten mä aion hankkia sen energian mahdollisimman halvalla. Meille kaikille vähänkään fillaria polkeneille lienee tuttu tunne, että kehosta loppuu täysin voimat, aivot sumenee ja mistään ei tule yhtään mitään. Tuntuu vaan, että keho on totaalisen loppu. Niin sanotusti bonkkausilmiö. No, sehän johtuu siitä, että kehosta loppuu ravinto ja sen takia pyöräillessä pitää muistaa syödä koko ajan riittävä määrä. Anteeksi, ei saisi puhua ruokasuussa. Mä laskin, että mä tarviin huomisen tapahtuman aikana 1000 grammaa hiilihydraattia. Monet tykkää, ja niin minäkin tykkään vetää lenkeillä energialähteenä banaania, mutta huomisen kaltaisiin tapahtumiin se ei oikein sovi, koska yhdessä banaanissa on Noin 25 grammaa hiilihydraattia. tarviin niitä noin 100 tunnissa, niin mun pitäisi syödä huomisen päivän aikana 40 banaania. Se ei oikein toimi. Sen takia tämmöiset energiageelit on erittäin hyvä vaihtoehto, mutta niissä on yksi pikkupulma. Ne on pirun kalliita. Mä laskin, että jos mä täyttäisin huomisen energiatarpeen esimerkiksi tämmöisellä Maximin energiageelillä tai 26 geelillä, niin mulla menisi huomiseen päivään noin 80 €. Se on aivan liikaa rahaa siihen nähden, että tällaisia tapahtumia tulee kesän aikana useita. Sen takia mun oli pakko keksiä halvempi keino. Tässä kohtaa apu astui internetti ja mä selvitin, että miten mä voisin tehdä nämä geelit itse. Ja sehän onnistuu varsin helposti. Okei. Ensimmäinen asia, mitä me tarvitaan, on tämmöinen maltodextriini. Ja maltodextriinihän on nopeasti imeytyvä hiilihydraattijauhe, jota on tehty muun muassa vehnäjauhoissa tai perunasta. Sen lisäksi me tarvitaan sen rinnalle glukoosia, eli toista hiilarin lähdettä. Nämä on sen takia hyvä yhdistelmä, että se energia imeytyy sun kroppaan mahdollisimman nopeasti, mutta myös niin, että se on vatsaystävällistä. Koska kukaan ei todellakaan halua minkään pitkän lenkin tai varsinkaan minkään kisan aikana, että vatsa menee sekaisin. Ja eka mitataan vedet kattilaan, sen jälkeen sekoitellaan maltodextriini jauhetta rauhakseen. Silleen sitä menee todella suuri määrä sinne, satoja grammoja, joten sitä pitää veivata sitten koko ajan tasaisesti, ettei se jää sinne klimppejä sekaan. Sen jälkeen, kun se on tasainen jauhe, niin heitetään vaahterasiirapit tai muut tommoset glukoosilähteet messiin. Sekin kannattaa aika hitaasti jauhaa sinne sekaan, ettei tule liian paljon kerralla. Ja sen jälkeen spruitataan sitruunamehut tai limetinmehut sekaan. Tähän olisi ehdottomasti kannattanut laittaa myös suolaa, mutta sitä mulla ei tällä kertaa ollut. Ja tämän geelin tarkan reseptin löydät tämän jakson show notesista, eli sieltä katsomaan, että kuinka paljon mitäkin ainesosaa pitää geeliin laittaa, jos haluat näitä itse tehdä. Ja tässä tää tämmönen pötkylä on. Ai että, maistuu herkulliselta. Mä käytän siinä energianlähteenä vaahterasiirappia, mutta voi käyttää myös lähteenä tämmöistä agave-siirappia. Se on vähän niin kuin omasta tottumuksesta ja mieltymyksistä kiinni, että kumpi on parempaa. Vaahterasiirappi on ehkä vatsalle pikkasen helpompaa, sen takia mä suosin sitä. Mutta paljon tämmöisen tekeminen sitten maksaa? No, pelkästään tarvikkeisiin mulla meni, tai siis aineksiin meni vain 10 €. Eli siihen nähdään, jos huomisen kisaa vetäisi pelkästään näillä, niin nämä maksaisi melkein 80 ja nämä pötkylöillä tulee hintaa 10, niin tämä on selvästi halvempi valinta. Mutta toki on huomioitava, että tällaiset lötköpötköt, ne maksaa itsessään noin niin kuin 12 € chipalle. Voi löytää halvemmallakin, jos löytää hyviä tarjouksia, mutta itse maksoin näistä 12 €, koska mä tarvin näitä huomenna 8 kappaletta, niin näiden kanssahan tämä tuli maksamaan yli 100 €. Mutta jos sä teet tämmöisiä skaboja useampia, niin pidemmän päälle itse geelin valmistaminen on huomattavasti halvempaa. Kiitos kun olit mukana ja viikon päästä nähdään, että miten mulle ja Tomille tuossa Majorka 312 kävi.
tuu mukaan seuraamaan sitä. Ja ei muuta kuin hauskaa. Moi! Erittäin hyvä.